Kotkanpesältä lähdettiin kiertämään semmoinen Rosfeltin maisematie. Se on sillä jännästi, että tuossa kun palaa Salzburgin päin vähän matkaa, niin tullaankin yhtäkkiä Saksaan. Ja sitten siinä on tuommoinen Saksan alppitiepätkä. Sen jälkeen lähdettiin jatkaan vuorien välistä tonne Müncheniä kohti. Meidän piti mennä vähän eri reittiä alkujaan, mutta siellä oli pistetty teitä kiinni, niin me ajettiin aika pitkäänkin sitten tuolla. Ei nyt välttämättä Alppien, mutta tuommoisten vähän niin kuin vuorien, vaarojen välissä sitten. Tuo oli maksullinen tie, yksi harvoista. Oliko se sen arvoinen? No, se oli sieltä niinku kivoja maisemia katsoa. Tietysti ei ne niin jylhiä ollut kuin mitä siellä Dolomiteilla oli, että sillai ehkä niinku Dolomiittien jälkeen niin vähän latteaksi jäi, mutta oikein kiva tie. Tilaahan siellä oli kanssa ajella. Ja kyllähän siinä oli aivan reiluja neulansilmiäkin, mutta se nousu ei ollut ehkä niin kova kuin jossain muualla. Liikennettä oli todella vähän ja maisemat oli komeat. Joo, ja sieltä näkyy myös se Kotkanpesän mökki, että se oli jännä katsella sitä sitten matkan päästä, että missä Kukkulan lailla se oli. Totta. Lähdetään kaupungista, mennään niin vaan, vaikka ympäri tämän pienen maan ajamaan. Joo, siinä näkyy nyt sitten vähän niitä maisemia, että sieltä laajalta sitten avautui tuo maailma taas. Pikkusen siellä oli niin, että valitettavasti Münchenin suunnalla oli semmoista tummaa pilveä, mutta tonne toiseen suuntaan oli vielä ihan hyvä. Ehkä tuo pilviperho oli tuolla vähän matalalla, tälle 1,5 kilometriä, niin se noita huippuja ja tuotakin lakee hipo. Sitten kun lähdetään alaspäin, käännytään sinne Münchenin suuntaan, niin tuolla vastassa on sitten tuommoinen aika tumma pilvikate. Pieni saderintama sieltä ehkä tulee vastaan. Kivahan tuossa oli kuivalla tiellä ajella ja katella, että siellä taivaan rannassa on tommosia sadepilviä. Yhdessä ajamaan. Yhdessä ajamaan. Tuossa koitettiin katsoa sitä, että missä me otetaan se tauko. Ja nyt kun rupesi tulemaan visiiriin vähän sen sadepisaroita, niin otettiin välittömästi uukkari ja ensimmäinen paikka, missä näytti siltä, että mihinkä päästään sisälle. Ja toihan sattui tosi hyvään kohtaan. Tuossa oli tollainen lounaspaikka ton kirkon vieressä, niin siihen kurvattiin parkkiin ja sisälle sitten kamppeineen päivineen, niin säästyttiin siltä kastumiselta. On, vaikka nopea oli tuo uukkari, niin kiire meinasi tulla, että se ei tässä näy, mutta siitä tuli aivan soikkona tuosta pilvenreunasta sitä vettä. Että meillä oli lähellä, ettei kastuttu, vaikka kerjettiin tuohon parkkiin ja parkkipaikalle, niin siinä kävellessä, kun mennään tuonne rakennukseen sisälle, että se alkoi heti niin kuin saavilla kaatamalla tulemaan vettä sitten siinä vaiheessa. Sen takia tuossa on ehkä vähän tuommoinen kiire. Kiireen tuntu, mutta sitten ei enää kun sisällä ollaan, niin ei ole ollut kiirettä. Pysähtyminen, mitäs täällä tapahtuu? Kännykkä väittää, että täällä sataa. No kyllähän se aika vauhilla alkoikin se sade tuossa, kun kurvattiin tähän lounaspaikkaan. Joo, tunti pitäisi saada tässä jotakin kulutettua, niin sitten tuon pitäisi ennusteen perusteella päättää. No mihin me ollaan sitten suuntaamassa? Müncheniin. Müncheniin? Mm-hmm. No niin. Eli nyt hitaas ja rauhallinen ruokapaussi.
Tuo oli nyt oikein joku tommonen perinteinen Gasthaus, että sieltä saa jotain saksalaista hyvin raskasta ja hyvin täyttävää ja hyvin possupohjasta ruokaa. Voin kyllä onnistuu noin hyvin tauko. Me ollaan täällä noin tuntia myöhemmin. Pilvet on kaikonneet. Keli kirkastuu! Sitten lähdettiin jatkamaan sinne Müncheniä kohti taas. Edelleen oli tämmöistä alppimaisemaa ja täällä oli vielä pari ihan reilua neulansilmämutkaa. No joo, kyllähän niin loppuun asti sai mutkitella ja oli mukavaa tietä ajella. No. Ja tuo oli semmoista tavallaan helppoa, että siinä ei ollut samalla lailla kuin jossain siellä alpeilla, että joutuu vähän niin kuin paineessa ajamaan, että pitää niin kuin koko ajan katsoa, että on oikealla ajolinjalla, että tuossa oli kumminkin mutkien väli oli pitkä ja rauhallista tuommoista aaltoilevaa tietä suurimmaksi osaksi, niin pystyi katsomaan maisemia aivan eri lailla. Joo, ja leveät kaistat, että siinä vaikka tuli autoja vastaan, niin siinä oli niin kuin tosi hyvin tilaa. No. Mutta täällä alkaa olemaan viimeisiä pätkiä tuolla, että missä ajetaan ylhäällä. Miltä se nyt tuntui tässä ensimmäisen reissun kohta päättyessä? No onhan oli tossa haikeet fiilikset, että sellainen, että viimeisiä ajopätkiä ajellaan. Ja mehän jouduttiin ottaa tollanen pieni pysäys siihen, kun lounaspaikasta niin jäi jotakin hampaankoloon, niin sitä sitten kaivelin. Ja sulla tietysti kamera pyörii. Ja... Siellä oli niin komea tuo vuori tuolla takana, niin mä ajattelin, että mä otan sitten pienen pätkän. Joo. Takaisin! Vaikka jatkua mä reissun toivoisin, tiedän, että kohta lähden kuitenkin. Oi, lähden takaisin. Mutkilta etsin mitä löytää, en saatakaan. Kaipullei näin syytä jahtaan, oi nyt lähden takaisin. Minne vie matkamme tää? En tiedä ja tiehän kerro ei. Minne vie matkamme tää? En tiedä ja tiehän kerro ei. Takaisin tutuille teille kallistamaan maailmalta kotiin lepäämään, oi kotisoffalle makaamaan. Takaisin naapureita laatikolla moikkaamaan, samaa vanhaa rataa ajamaan, oi saunaa lämmittämään. Minne vie matkamme tää? En tiedä ja tiehän kerro ei. Minne vie matkamme tää? En tiedä ja tiehän kerro ei. Kotona ei rasita tuulet sateetkaan. On kaikki hyvin kohdillaan. Oi miksi katson taivaan rantaa? Ei rasita tuulet sateetkaan, on kaikki hyvin kohdillaan. Oi miksi katson taivaan rantaa? Kotona etsin mitä löytää, en saatakaan, vaikka kotisova paras lie. Miksi kutsuu aina tie? Minne vie matkamme tää? En tiedä ja tiehän kerro ei. Ajanko harhaan siitä viis? Kaipaan mutkille takaisin. Mutkille. Miksi kutsuu mua aina tie? En tiedä ja tiehän kerro ei. Oi kaipaan mutkille takaisin. Miksi kutsuu mua aina tie? Kaipaan mutkille takaisin. Mutkille takaisin. No niin, viimeksi taidettiin puhua siitä, että kuinka hyvin onnistuttiin väistämään sitä saetta. Mitäs meillä on nyt Joo, ekalla kerralla onnistuttiin täydellisesti, mutta sitten me ollaan tultu pari pientä pilveä, jotka näkyvät tuolla taivaanrannassa, niin ajeltiin sitten noitten läpi. Ihan litslätsmärkänä. Joo. Siinä kävi niin, että meillä oli
tie poikki. Semmonen, josta meidän piti päästä niin, että me ei mennä tuolta alta. Mutta me mentiin sitten sieltä läpi. Ajatella, kun olisi ollut vaan mäntysuopaa, niin olisi sitä vaan hieronnut. Olisi saanut pestyä ihan kunnolla. Joo, se olisi voinut olla se penkki vähän liukas sen jälkeen. Mitä sä teet? Yritän juoda tätä pirtelyä. Posket lommolla ja silmät pullistuu päästä. Nää pahviputket ei oo mitään parempaa. Tää on vähän lintosa. Ime! Se oli kyllä maailman pisin pirtely. No niin, mitäs nyt tapahtuu? Nyt stripataan. Ja mikä on paikka? Tässä lyödään ajopasut pyyhkiin, että ne voidaan jättää tänne Mysseniin. No niin, saadaan sitten puhasta kampetta niskaan, kun palataan heinäkuussa areenalle. No se on totta, joo. Mutta ei tapahdu mitään. Kyllä se kohta tehdään. Mitäpä veikkaat? Tuleeko enemmän kierroksia kuin vuorilla vai? Vuorillapa hyvinkin. Yläräkamerasta samaan tuonne kiintolevylle, niin saa sen mukaan. Loistavaa. No niin, nyt on käyty kaupungilla syömässä ja hankkimassa öljyt moottoripyöriin ja tankkaamassa pyörät ja katsomassa vähän moottoripyörätarvikkeita ja kaikkia muuta. Mutta tällä hetkellä ollaan täällä pakkaamassa. Eli tässä on nyt, että mitä tänne lähtee mukaan. Mulla on tuolla Suomeen mukaan lähtevät, tuossa on kuivaavat, jotka ehkä lähtee Suomeen mukaan. Sitten tuolta lähtee nuo paksut ajokengät lähtee mukaan. Tuossa on vaatteita, jotka menee Suomeen. Siellä on lämpökerrastoa ja jotain muuta. Ja tässä on sitten taas, ja läppäri lähtee mukaan. Nämä loput jää tänne, eli vaatteita, sitten nuo jonkun verran elektroniikkaa ja drooni jää tänne ja kamerat ja tämmöiset. Sulla on siellä evästauko. Mulla on täällä jälkkäri menossa. Oli hyvää ruokaa. Mites sun pakkaukset sitten? No, mä alan niitä tässä kattelen, kunhan mä saan syötyä tän suklaan. Sulla? Siellä on aika paljon semmoista, mitä jää. Ja sitten tässä on semmoista, mikä lähtee. Nyt nää täältä lähtee. Tää on ihan selvä homma. Kyllä tästä. Hyvä, meillä on tunti aikaa. Tunti! Mä olin Facebookissa aikoinaan laittanut viestiä Münssenin alueelle, että löytyykö jostakin tietoa, että mihinkä saisi pyöriä säilytykseen, niin noista kurapyöräfoorumeilta tuttu Markku tarjosi sitä, että hänellä olisi autotallissa justiin 2 pyörälle tilaa, niin me otettiin heti siitä kiinni. Ja Aivan upea mahdollisuus. Iso kiitos Markulle, että tarjosit pyöräparkkia meille. joo, ja hyviä juttuja. Joo! No niin, jätettiin kamppeet tonne hotellille ja lähdettiin katsoa, että päästäänkö me maanalaisella eteenpäin. Meininki. No, viimeistä päivää reissataan täällä nyt. Aika jännä, kun ei ole pyörät enää tuossa parkissa. Ei voi tarkistaa, tai voi aamulla tarkistaa, että onko pyörä parkissa, niin ei ole, kun ne on siellä tallissa. Mutta tänään koti Suomea kohti. Mutta meidän lento lähtee vasta tuossa joskus 6 maissa, niin meillä on tässä muutama tunti aikaa käydä pööpöilemässä, niin lähdetään katsoa, että mitä me täältä Münssenistä löydetään. No ihan pihalla kuin lumiukko. Mutta onneksi meillä ei ole sitä karttaa, niin meidän täytyy vähän tsiikailla, että mihin suuntaan me lähdetään. Mutta sentrumiin päin olisi niinku tonne tai tonne.
juttuja. Tämäkö on höpö juttu? On vähän. Käytiin katsomassa, miten päästään hukkaan, kun lähdetään oikein seikkailemaan metroilla. Joo. Ja Ja sitten me löydettiin se Olympiastadion ja käytiin siellä kattelee. joo, siellähän olisi ollut illalla Metallican konsertti, mutta meillä ei ollut aikaa enää jää sitä katsomaan. Me on harjoiteltu, me ollaan jo aika hyviä tässä. Eikä? Pitte hirvartte. Mitä me nyt otetaan? Me jonotetaan pääsyä hissiin. Saksalaiset on hyviä jonottamaan, me ei oltu niinkään hyviä jonottamaan, mutta päästiin lopulta sinne Olympiatornin kärkeen katsomaan vähän maisemia. Ja sieltä huomattiin, että siinähän vieressä on se Metallican konsertti. Joo, ja siellä oli kyllä kans kiva katella maisemia. Kyllähän tossa alkoi jo sitten tietysti tulemaan se semmonen väsymys päälle, että niin kuin tiesi, että ne pyörät on siellä parkissa ja ne on siellä yli kuukauden verran, että sitä ajamista se oli ollut aika intensiivistä ajamista, niin oli sillai tietyllä tavalla tyhjä olo, mutta myös semmoinen rento ja rauhallinen olo, että niin kuin ihan kiva oli kyllä tulla kotiinkin. On. Kotiovelta sinne Münchenin pyöräparkkiin oli 5540 kilometriä moottoripyörän mittarissa. Niin vähän mutkitellen. Vähän muutamalla mutkalla. Hemmetin hyvä reissu. Vitsi, tommosia lisää. No niin, ennen kuin rupeat laittamaan täällä asemalla yöpaitaa päälle, niin minkälainen keikka oli? Ei löydy yöpaitaa. Keikka oli hyvä. Aivan sopiva tommonen 3,5 viikkoinen. Tässä tuli nyt hutkittua. Oliko se 61? Se menee tuonne. Lähdetään kävelemään. No niin, tänään nukuttiin pitkään ja nyt ollaan laitettu paikkoja kuntoon ja nyt alkaisi olla semmoista mukavaa tekemistä. Jääkaappimagneeteille paikkoja. Moro! Moro! Mitä Satu sä teet? No mä pakkaan. Mä oon lähdössä reissuun tuossa heinäkuussa, niin mä aloin pakkaamaan. Okei, mitä sä oot pakannut sinne? No kaikista tärkeimmät, siis mullahan lähti sieltä kypärästä niin tää korvanappijuttu, niin tää pitää muistaa ottaa. Ja sitten se laturi, niin laturi on jo täällä näin mukana. Noi kortit kyllä otetaan tuolta pois, koska ne oli niitä turhukkeita viime reissulla. Sitten täällä on Helsingistä löysin vähän urheilupalautusjuomatableteita, niin ne meni jo heti tänne. Passi on täällä, ootas, nyt se meni ensimmäisenä tänne näin. Niin tästä se lähtee. Hyvä. Reissuvalmistelut on käynnissä. Okei.